Jos etsit Norjasta upeita patikointireittejä, Helgeland on erinomainen vaihtoehto. Tässä 6 kohdetta, jotka kannattaa lisätä listalle. Tervetuloa videolle mukaan! Ensimmäinen kohteemme tällä videolla on Helgelandstrappa, joka sijaitsee Mosjoenissa. Kaupunki on nätti puutaloineen. Reitin lähtöpiste on vuonon toisella puolella. Tuota päädystä lähtee ne portaat ja sinne ylös ja se ziplinekin näkyy tuolla, että se tulee tämän veden tälle toiselle puolelle. Katsotaan miten huomenna onnistuu kaikki. Huomenta vaan. Nyt ollaan täällä reitin lähtöpisteellä. Tässä on tällaisia perusparkkipaikkoja. Sitten lähtee tiukka nousu. Noin 10 minuutin nousun jälkeen on ziplinen lähtöpiste. Jos tämän haluaa kokea, maksu ja varusteet pitää hoitaa alhaalla reitin lähtöpisteessä. Portaita on luvassa noin 4000 ja reitti nousee Oufjellet vuorelle. Reitti alkaa merenpinnan tasolta ja korkeuseroa kertyy noin 800 metriä. Kovaa hommaa. Oli kuulkaas deffakin tuolla matkan varrella, että jos oikein menee kammion värinää tai takykardia, niin voi sitten iskeä. Aikamoista. Täällä nämä jatkuu. Tuonne vielä vähän tämmöistä jyrkkää. Nousu Helgelandstrappalla on fyysisesti vaativa, mutta teknisesti helppo. Portaiden ansiosta reitti ei vaadi kiipeilytaitoja, mutta pitkä ja yhtäjaksoinen nousu edellyttää hyvää peruskuntoa. Tämä on kyllä erikoista, että täällä ei ole siis ketään muita kuin me. Heinäkuu ja luulisi, että olisi niin sanotusti sesonki päällä, mutta ei vaan oo ketään. Ja näin hienot rappuset ja kaikki. Siellä Mike menee. Meikäläinen perässä. Nyt ollaan tultu 400 metriä korkeutta. Nyt päästiin lumirajalle. 614 metriä on ollut nyt nousua. Jouduttiin sitten kuitenkin hankeen. Ei ihan ole sulanut vielä. Aikamoista taas heinäkuussa lumihangessa. Vielä jatkuu portaat. Nyt on 650 metriä korkeutta. Oufjelletin huippu sijaitsee noin 820 metrin korkeudessa merenpinnasta ja ylhäältä avautuvat laajat näkymät Mosjoeniin ja ympäröivään Helgelandin maisemaan. Vuoden aika vaikuttaa merkittävästi Helgelandstrappan olosuhteisiin. Keväällä portailla ja erityisesti ylemmillä osuuksilla on usein vielä runsaasti lunta, sillä reitti on pitkälle päivää varjossa. Siksi paras aika nousta Helgelandstrappalla on yleensä myöhemmin kesällä. On kuitenkin hyvä huomioida, että lunta voi olla vielä keskikesälläkin, erityisesti varjoisilla osuuksilla ja lähellä huippua. Helgelandstrappa on rakennettu kestämään vaativia sääolosuhteita, mutta vaeltajan vastuulla on aina seurata säätä ja varautua muutoksiin. Upea kokemus. Sitten pieni evästauko ja lähdetään takaisin autolle. Tänne oli muuten siis 3,8 kilsaa. Siis melkein 4 kilsaa suuntaansa. Kun jossain luki, että olisi joku 3 kilsaa, niin on vähän enemmän. Rodoilova sijaitsee Rodoin saarella ja tänne pääsee autolautalla Jektvikistä. Rodoilova on yksi Helgelandin rannikon tunnetuimmista ja tunnistettavimmista huipuista. Huippu kohaa noin 450 metrin korkeuteen ja sen tunnusomainen lähes suoraan merestä nouseva muoto tekee siitä vaikuttavan maamerkin sekä mereltä että maalta katsottuna.
tästä lähdetään sitten patikoimaan. 2 hirveä tuossa seisoo. Molemmat tuijottaa tänne päin. Jotenkin voisi kuvitella, että täällä on kesällä varmasti todella paljon porukkaa. Mutta tälleen keväällä kun lähtee, tai on nyt jo toukokuun alku, niin ei täällä ole ketään muita kuin me. Silleen niin kuin ihan täydellinen aika lähteä tälle reissulle. Vaellusreitti Rodolovan huipulle alkaa isolta parkkipaikalta. Reitin pituus on noin 4 kilometriä edestakaisin. Nousu on lyhyt, mutta jyrkkä. Nousua helpottamaan on rakennettu kiviportaat, jotka ohjaavat kulkua jyrkimmässä maastossa ja suojelevat luontoa kulumiselta. Sääolosuhteet vaikuttavat Rodolovan nousuun merkittävästi. Vuori sijaitsee avoimella saaristoalueella, jossa tuuli voi olla voimakas ja sää muuttua nopeasti. Sumu voi heikentää näkyvyyttä ja märkä kallio voi olla liukas. Tähän ekalle taukopaikalle on 900 metriä ja 180 metriä ollut nyt nousua. Ja portaat näköjään jatkuu vielä ainakin jonkun matkaa ja tonne ylös olisi tarkoitus päästä. Ja sieltä aukeaa tuollainen ihan huikea maisema tonne suuntaan, missä on nuo pilvet. Toivotaan nyt kovasti, että ne pilvet häippäsis, kun päästään tonne ylös. Ainakin siten, että näkisi, miltä tuo näyttää. Kun toi on täynnä tollaisia pieniä saaria. Täällä toisella puolella onkin sitten ihan tämmöinen aurinkoinen ilma. Paras aika nousta Rodolovalle on loppukevät ja kesä. Aikaisin keväällä reitillä voi olla lunta ja jäätä, jolloin nousua ei yleensä suositella ilman talvivarusteita ja kokemusta. Kauhean lupaavalta ei tässä vaiheessa näytä tämän pilvisyyden puolesta, mutta täällä alkaa taas portaat kätsyä. Vähän ennen huippua on tällainen näköalapaikka, josta jo vähän näkee maisemia. Toisessa suunnassa voi puolestaan näyttää tältä. Nyt päästiin tänne huipulle. Pilvet on väistynyt. Ihan uskomaton säkä. Aivan huikea. Siis tää maisema on jotain sellaista, mitä ei ole koskaan ennen nähnyt. Ehdottomasti kannattaa tulla täällä käymään. Ihan huikea paikka. Huipulta avautuvat laajat näkymät Helgelandin saaristoon. Selkeällä säällä näkyvissä ovat lukuisat saaret, meri sekä mantereella kohoavat vuoret. Näkymät ovat yksi Rodolovan tärkeimmistä vetonauloista ja palkitsevat jyrkän nousun. Meillä kyllä käy tuuri tämän sään suhteen. Kauhea tuuli oli tuolla matkan varrella ja aivan sumussa koko reitti. Niin sitten täällä ylhäällä niin ei täällä edes tuule. Ihan täydellistä. Täällä ei ole ketään muita kuin me. Ei ole vielä sesonkin aika. Mutta kattokaapa miltä tuo toisessa suunnassa näyttää. Pikkasen pilvisempää. Etkö olisi voinut täältä näyttää toi toinenkin puoli, mutta näin nopeasti tää vaihtuu. Nyt tää tulee taas aivan hulluna noita pilviä. Toiselta puolella. Eli jostain menee se meidän reitti, niin näin nopeasti vaihtuu sää. Kyllä kävi sellainen tuuri tämän meidän ajoituksen kanssa, että me nähtiin toi maisema. Nyt se menee ihan sumuun ja aivan uskomatonta. Siis ihan käsittämätöntä. Rodolova vaatii jonkinlaista peruskuntoa, varovaisuutta ja sään huomioimista, mutta tarjoaa vastineeksi yhden Helgelandin vaikuttavimmista huippunäkymistä. Sitten jatketaan matkaa Lovundille. Tänne pääsee Stockvågenin satamasta autolautalla. Matka kestää noin 2 tuntia, tehden 2 pysähdystä matkan varrella. Saari on helposti tunnistettavissa yhdestä hallitsevasta maamerkistä, Lovundfjället vuoresta, joka kohoaa jyrkästi suoraan merenpinnan tuntumasta.
300 metriä päästy tätä meidän huikeata matkaa, mutta tässä on itse asiassa aika hyvä kartta. Me ollaan siis yötä täällä Vasvika. Ja nyt ollaan kävelty tähän. Tässä on niinku joku paikka, että missä olisi niitä, tai tässä jompikumpi, että niitä lunnia, mitä me tultiin nyt kattoo, niin voisi sit illalla nähdä. Mutta täältä jatketaan täältä keskustan kautta. Täältä menee siis tämä on vähän haastavampi reitti, tämä punainen, mikä menee siis ihan tonne huipulle saakka. Mutta ainakin jonkun matkaa käydään. Joku rantakin tuolla. Niin. Katsotaan kun jyrkkä toi on ja onko lunta. Loevundilla sijaitsee myös golftasanne. Se sijaitsee saaren eteläosassa noin 60 metriä merenpinnan yläpuolella ja on helposti saavutettavissa lyhyellä kävelyllä kylästä. Kyseessä on pieni harjoitusalue, jossa lyönnit suuntautuvat suoraan mereen. Golftasanteella käytettävät pallot on valmistettu kalan ruoasta. Loevundsfjellet on noin 620 metriä korkea. Vuori nousee lähes pystysuorana kylän yläpuolelta ja hallitsee koko saaren maisemaa. Reitti huipulle on merkitty, mutta nousu on jyrkkä ja fyysisesti vaativa. Tällä kertaa emme käyneet huipulla saakka, vaan ainoastaan jonkin matkaa kävelemässä reittiä. Ei vitsi, kuin hieno täältä. Tuolla on toi ranta. Aika magee. Matkan varrella on tällainen upea ranta. Reitti alas menee tuolta oikeaa näkyvää kivikkoa pitkin. Kyllä sieltä ihan hyvin pääsi menemään. Aika huikea tää ranta. Tossa jututettiin muutamia vastaantulijoita, että miten toi reitti jatkuu, niin on kuulemma todella jyrkkä. Mutta mennään nyt ainakin kattoo kuin jyrkkä. Tästä jatkuu reitti, menee tonne, alkaa vähän muistuttaa kuin toi Varoi Hornetti, niin tää riittää nyt tässä vaiheessa tälle päivälle. Tähän on tullut 4,4 kilsaa ja tästäkin on ihan huikeat maisemat. Tonne tosiaan menisi aika pitkälti vielä, mutta tälle päivälle tää on hyvä. Tässä tullaan takaspäin, eli tämä reitti tuonne rannalle ja takaisin oli tämmöisiä isoja kivilohkareita. Loevund on tunnettu myös lunnilinnuistaan. Saarella on yksi Norjan suurimmista lunniyhdyskunnista ja niitä voi havaita merkityiltä katselupaikalta. Paras aika lunnien katseluun on keväästä keskikesään, jolloin linnut palaavat pesimään saarelle. Katselupaikat on sijoitettu niin, että lintuja voi tarkkailla häiritsemättä pesintää. Auringonlaskut Loevundilta ovat yksi saaren kohokohdista. Saaren avoin sijainti merellä tarjoaa esteettömän näkymän horisonttiin ja näin keväällä aurinko laskee hitaasti meren taakse värjäten taivaan kirkkaasta oranssista syvään punaiseen. Loevundilla on useita patikointireittejä, joista yksi lähtee Vasvikasta saaren rannikkoa pitkin. Tämä reitti ei ole korkea vuoristo, vaan kulkee rantaviivaa pitkin, tarjoten näkymiä avomerelle, kallioille ja upealle hiekkarannalle. Aika huikea paikka. Siis aivan mieletön. Ja sitten mikä säkää tämän sään suhteen, että ei minkäännäköistä edes tuulenvirettä. Lämmin on. Ehdottomasti kannattaa tulla täällä käymään. Tää on niin kaunis tää saari. Tai varmaan aika moni saari Norjassa on aika kaunis, mutta niin on tämäkin. Loevund on pieni saari, mutta todella monipuolinen kohde. Jyrkkä vuori, rannikkoreitit, lintujen tarkkailu ja merellinen maisema tekevät siitä paikan, jossa lyhyetkin retket tarjoavat paljon nähtävää. Matka jatkuu seuraavaksi Donnansaarelle. Me ollaan saavuttu saarelle Mosjoen suunnasta ja ajettu ensin Sandnesjoeniin. Matkan varrella on pitkä tunneli, josta tulee lisämaksua reitille, mutta sen lisäksi matkan varrella on upea silta lähellä Sandnesjoenia.
Täältä on lyhyt lauttamatka Donnalle. Toinen vaihtoehto on saapua saaren eteläsuunnasta, jota kautta me ollaan ajettu poispäin. Saari tunnetaan erityisesti jyrkästä Donnamannen vuoresta, joka kohoaa suoraan merenpinnan yläpuolelle ja hallitsee maisemaa kauas. Tämä matka kestää vaan noin puoli tuntia. Ihan kohta ollaan jo perillä, niin mennään takaisin autolle. Ihan kiva risteily. Nyt tullaan tänne rantapaikkaan. Tuossa oli yksi parkkistossa heti alkuun, mutta täältä kun menee tänne pidemmälle, niin täällä on oikeasti siis matkailuautojen paikat. Aivan huikea. Ja tuossa on todella hieno ranta. Käytiin jo tuossa vähän kattelee, niin tänne nyt seuraavaksi. Matkailuautoilla on tosiaan erillinen alue, kuten myös telttailijoille. Tämä tekee alueesta erinomaisen kohteen retkeilijöille, jotka haluavat yöpyä luonnon keskellä ja samalla pysyä lähellä rantoja ja patikointireittejä. Vieressä on tämä upea Breivikan ranta, ja hiekkaranta on avoin ja tarjoaa upeat maisemat merelle ja Donnamannen vuorelle. Donnamannen on yli 700 metriä korkea. Me ei käyty tällä reissulla huipulla, sillä nousu on pitkä ja vaativa ja edellisenä päivänä oltiin Helgelandstrappalla. Sen sijaan tehtiin helppo kävely kohti reitin lähtöpistettä, nauttien saaren luonnosta ja avomerimaisemista ilman nousua. Oikein hyvä oli tuossa viettää yö. Todella hiljasta. Vähän alkoi tuulee tuossa nytten yöllä ja aamulla. Pitäisi myöhemmin tuossa illalla laantua tän tuule. Mutta ihan lämmin tässä onneksi on kävellä. Tuossa näkyy toi Donnamannen. Se menee se patikointireitti niinku tuolta kautta. Tästä jatkuisi reitti. Tähän kohtaan oli 1,7 kiisaa tuolta autolta. Yksi vastaan tuli ja tullut täällä. Tässä on jo tämmönen postilaatikko. Siihen voisi laittaa siis nimen. Me lähdetään nyt kävelemään takaisin sinne autolle. Seuraava kohteemme on Vega-trappa, joka sijaitsee Vegan saarella. Nyt ollaan tässä Jottaan satamassa. Aika paljon on tulossa autoja. Vegan saarelle pääsee joko Jottaan satamasta pohjoisen suunnasta tai Hornin satamasta etelän suunnasta autolautalla. Vegan saari on tunnettu erityisesti haahkoistaan ja niiden untuvan keräämisestä, ja juuri tämä perinne on yksi syy siihen, että alue kuuluu Unescon maailmanperintöluetteloon. Huomenta. Nyt lähdetään sinne Vega-trappalle kävelemään. Pohkeet on kyllä vieläkin kipeänä siitä 4 tonnin porraskävelystä. Että kannattaa kyllä venytellä sitten, kun käy. Vega-trappa on puusta rakennettu porrasreitti. Tällä reitillä on pituutta vajaa 4 kilometriä edestakaisin ja nousua kertyy noin 300 metriä. Reitti alkaa melko loivasti, mutta jyrkkenee nopeasti. Nousu on fyysisesti kohtalaisen vaativa, vaikka teknisesti se on helppo. Portaat helpottavat nousua, mutta pitkä ja tasainen nousu tuntuvat jaloissa. Matkan varrella maisemat avautuvat vähitellen yhä laajemmalle, avoin saaristomaisema ja meri ovat koko ajan läsnä ja korkeuden kasvaessa näkymät paranevat jatkuvasti. Huipulta avautuvat upeat näkymät Helgelandin saaristoon. Lukuisat pienet saaret, meri ja kauempana siintävät vuoret tekevät maisemasta todella vaikuttavan. Sääolosuhteet vaikuttavat myös täällä paljon. Avoin sijainti tarkoittaa, että tuuli voi olla voimakas ja sää voi muuttua nopeasti. Märät puuportaat voivat olla liukkaita. Vega-trappa on hieno yhdistelmä kulttuurimaisemaa ja luontoa. Nousu ei ole pitkä, mutta se on jyrkkä. Maisemat tekevät siitä erittäin palkitsevan. Hieno kokemus tämäkin. Tästä lähti se Via Ferrata. Siinä ensimmäinen pikku haaste. Aika hurjaa.
Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, on vuorossa Torghatten, joka sijaitsee lähellä Brønnøsundia. Tämä vuori on yksi Norjan tunnetuimmista luonnonmaamerkeistä. Torghattenille ei tarvitse mennä lautalla, vaan perille pääsee siltaa pitkin. Jo matkalla sillalla avautuvat upeat merimaisemat ympäröivään saaristoon. Torghatten tunnetaan erityisesti suuresta reiästä, joka kulkee vuoren läpi. Reitti reiälle on lyhyt ja polku on hyvin merkitty. Kiviportaat on tehty helpottamaan nousua. Reitti on helppo, mutta toki nousua on luvassa yhteensä noin 150 metriä. Pituutta ympärilenksulle tulee noin 3 kilometriä. Kilometrin verran matkaa nyt tähän, mistä lähtee nousee nyt sitten tuonne. Muutama tyyppi menee, mutta hiljasta. Tässä varjossa on itse asiassa ihan miellyttävää nyt olla ja kävellä nyt eteenpäin. Varsinainen kohokohta on itse vuoren läpi kulkeva tunneli. Aukko on noin 35 metriä korkea ja 20 metriä leveä ja sen läpi menee kävelyreitti portaineen. Täältä jatkuu reitti. Täällä on tämmöiset kunnon rautaportaat. Hienon näköinen toi aukko, mutta ei sitä oikein tähän videolle saa. Toi valotus tulee niin tuolta vastaan. Mutta on tämmönen siis ihan valtavan kokoinen. Tämähän näkyy siis tonne merelle saakka. Tässä on tällainen aukko. Näkymä on vaikuttava. Valo kulkee aukon läpi ja kehystää maiseman toisella puolella. Tämä tekee paikasta ainutlaatuisen ja helposti tunnistettavan. Sää vaikuttaa täälläkin kokemukseen paljon. Tuulisella säällä aukon kohdalla voi olla voimakkaita puuskia ja sateella kivi voi olla liukas. Torghatten sopii lähes kaikille, sillä reitti on lyhyehkö. Se tarjoaa nopeasti yhden Norjan erikoisimmista luontokokemuksista ilman pitkää vaellusta. Ehdottomasti näkemisen arvoinen paikka. Tässä alhaalla on tällainen hieno näköalapaikka. Avautuu kyllä hienot maisemat. Tästä saa tehtyä tämmöisen ympyrälenkin, kun lähdetään nyt sitten jatkaa tänne alaspäin. Tää on ollut kyllä kaikista helpoin, mitä me ollaan tässä nyt patikointeja tehty. Et ei kyllä kauan kestä tonne kävellä ja sitten tällaista paanaa mennään sitten takaspäin täällä. Niin semmonen helppo. Noin tunnin menee tossa. Toki, että kuinka kauan siellä pysähtyy, niin sen mukaan. Tässä olikin sitten tämän videon 6 kohdetta. Mikä näistä nousi sinun suosikiksi? Jätä ihmeessä kommenttia. Tarkempia tietoja jokaisesta kohteesta löytyy meidän aiemmista Norjan videoista sekä sivustolta kirjoitusten muodossa. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Moikka!